päivää, Etelä-Pohjanmaan miehet! Eteen. Hihnasta! Jalalle! Lepo! Niin kuin niin monta kertaa ennenkin. Suomen miehen on taas kerran pakko tarttua aseihin. Vanha perivihollinen ryssä yrittää meidän maahan ängetä. Me ei sotaa tahdota. Me tahdomme rauhaa. Mutta sitä eivät antaneet meille toiset. Stalin ja Ottoville Kuusinen, jonka me jo vuonna 18 ajoimme tästä maasta pois. Suomen armeija on jo näinä päivinä näyttänyt. Not ei tänne ole ilomarssilla tulemista. Ja tänään, Suomen itsenäisyyspäivänä, tullut meidän vuoropojat. Tumaakaan ei jätetä tappelematta! Kolmin kertaa ne eläköön huuto. Isänmaalle, Suomen armeijalle. Ja ylipäällikkö Mannerheimille. Eläköön!